Äyri, Lahden Golfin päävalmentaja. Mitä ihmettä me tehdään Kivimaan koululla tässä vaiheessa? Okei, joo. Eli me ollaan tultu esittelemään koulugolfia tänne Kivimaan koululle. Ja meillä on sellainen projekti tässä tuon Vierumäen liikunnan opiskelijoiden kanssa, että me saataisiin golf osaksi liikuntalajia kouluille. Ja me ollaan käyty, meillä on tässä Lahden alueelta nyt siellä viitisen koulua, jolla me tullaan näyttämään tämä laji. Ja meillä on sitä varten, niin kuin Lahden Golf on hommannut tälle sisägolf-varusteet, mitkä niin kuin toimii erittäin hyvin ja helposti turvalliset ensinnäkin. Liikuntasaleissa pystyy rakentamaan niin kuin radat helposti valmiiksi ja mielekkäästi saa liikuntatunnin sen ryhmän toimimaan erittäin helposti, yksinkertaisesti ja toimivasti. Ja sitä kautta saada sitten kipinä täältä koulun kautta justiin sitten siihen oikeaan lajiin ja tulla sitten sinne Takkulaan ja päästä sinne junnuharkkoihin ja siitä eteenpäin. Toi kuulostaa aika helpolta silleen, tai periaatteessa just, että sä luot kipinä näille nuorille ja nuoret on varmasti siinä vaiheessa tahtoo lisää. Miten nämä skidit on ottanut tämän vastaan täällä? Säkin vaikutit aika monet kansanlietsojalta, kun kuunneltiin sua äsken tuossa. Joo, siis, mutta sekin, saatte vielä siitä klippiä, mutta se on ollut lasten niin kuin oma reaktio, että siis se on ollut otettu nyt tosi hyvin vastaan, että me ollaan oltu tosi positiivisia niin kuin siitä, iloisia, että kuinka hyvin lapset on ottanut sen vastaan ja nämä välineet ehkä tekee vielä sen, että tästä on niin kuin helppo päästä ja turvallista päästä lajiin kiinni, että se on varmasti, tämä välineistö on yksi tekijä siihen. Miten Mikko iloinen nyt, kun se yhtäkkiä yllättäen saapui, niin miten sun mielestä Mikko on otettu vastaan täällä? Totta kai Mikko hyvin. Ja se on niinku ollut meillä tuossa, on myöskin tuossa, ennen kuin me aletaan tekemään tätä oppilaiden kanssa, meillä on tuolla alkupresentaatio vähän, missä meillä on video ja siinä on Mikko ja siinä on myöskin Mikon terveiset ollut aina, että nythän Mikko pääsi vähän livenä kertomaan täällä jo, mutta erittäin hyviä, tuo on tärkeää, niin kuin, että meidän maan paras golfari ja vielä Takkulasta lähtöisin, niin on innostunut tässä projektissa olemaan mukana ja tämä on just sitä parasta juttua, mikä tavallaan, miten me saadaan lajia vietyä eteenpäin, saadaan sitä volyymiä niin sanotusti sinne taakkeen, että saadaan junioreita ja massaa. Että tämä on hieno, todella siis kiitollinen Mikolle, että se on ensinnäkin tässä projektissa. Hyvin se tuntuu viihtyvä tuon lasten kanssa LMS, että katsotaan, saadaan me se jossain vaiheessa ihan haastelua. Mutta hei Rikku, hieno juttu, että teet tätä ja toivottavasti lähtee hyvin ruomaan. Tästä pitäisi moneen ottaa esimerkkiä Suomessa myös laajemmin, eikö näin? Kyllä mä oon sitä mieltä, että me lähdettiin niinku justiin tuolla tavalla Lahden Golfin Vierumäen liikunnanohjaajien niinku ajatukselle rakennettiin tällainen homma ja kyllä tämä ainakin tuntuu tällä hetkellä niin kuin sellaiselta, että tämä kannattaisi ottaa ihan ympäri Suomea joka paikkaa. Että tämä innostus ja tämä innokkuus on ollut kyllä niin kuin parempaa, mitä me odotettiin. Kiitoksia Riku. Kiitos paljon.